Perusfysio-vastaanotolle tuleva asiakas hakee tyypillisesti apua toistuviin selkä- ja niskavaivoihin, nivelkipuihin tai muihin liikkumista ja arkea haittaaviin ongelmiin. Lääkärinä minun tehtäväni on varmistaa diagnoosi, sulkea pois vakavat syyt ja tarvittaessa määrätä tarpeelliset jatkotutkimukset sekä arvioida lääkityksen ja sairausloman tarvetta. Fysioterapeuttina minä arvioin laaja-alaisemmin sinun toimintakykyäsi. Oli ongelmasi sitten päänsärky, huimaus, migreeni, pitkään jatkunut niskakipu tai arkeasi haittaavat selkä- tai nivelvaivat, löydämme yhdessä ratkaisun ja keinot helpottaa oloasi. Kun olemme molemmat paikalla, sinut kohdataan kokonaisvaltaisesti. Saat yhdellä kertaa enemmän kuin mitä jos kohtaisit fysioterapeutin ja lääkärin erikseen. Tämä säästää aikaa ja rahaa sekä antaa selkeän hoitosuunnitelman heti ensimmäisestä käynnistä alkaen. 2 asiantuntijaa, 1 vastaanottokäynti. Sinun hyvinvointisi etusijalla.